Nyt on jotain 3 tai 4. Katsotaan. Mä en pysty katsomaan, mulla käy tuo aika. 3:30. No tässä on vielä semmonen 3-4. Niin, tässä on vielä. Niin, kestää vielä. Mitäkään tuottaa nämä ratkaisuja? Santa pöllähtää tänne ylös. Mentiin joskus näin työpaikan köysillä. Se oli joku 3-5 kato turvahenkilöä, 2 satsamusta häntä. Meni täällä tolpan yli seuraavan tolpan, se aina 1 kerralla kertaa tänne, missä ovat sen molemmat häntä. Nyt mä en mietin sanoa, mikä se tosta tippuu sitten tosta sen päältä, missä jalat tippuu. Vajerin päältä. Ja jää näin hänkiä vähän roikkunut. Minulla sä saat sieltä alas. Sanoin opasti, että kyllähän on kohtussia. Mut mä en tiedä siitä, jos saat niitä meikäläinen roikkuu siellä hänkien varasta. Kun se vaatii poveria nostaa sen verran, niin saa ne hännät irti sieltä ja jollain lailla sitä alas. Mutta tietysti jotain talia ja tämmösiä vielä välityssysteitä voi olla. Se nousee ihan nyt jää vaan. Se on kiva nähdä, että kun kuva esitys. Nähdä, miten se on. Lampaat on siellä ensin ja lampaat on meidän samat. Okei. Pitää olla kyllä melkoisesti autot. Ja sit kuitenkin se on joka väittää ihmisiä. Ja mutta mitäs? Nou, omdat het een ding is, dat lukt pas. Mullahan oli yhtenä syksynä, niin se oli varmaan mun parhaimpia reenilampa tai reenilässä. Olisi ollut parhaita reenilampa ollut. Se oli yhtenä syksynä just vähän jollekin teuraassa. Se oli joku tuskaa hyvä ja ne oli semmosia, että niitä pystyi koiranalla hyvin. Eihän ne juossu eikä hullu, mutta ne meni ja ei ole kaupaa vielä ajaa. Että ne ei ole mitenkään tappeita. Ja sit niitä pystyi jakaa vaikka 3 porukkaan sen jakoon. Semmonen 4-5 000 per porukka. Ja siihen jätin porukaan, ne nostatti sinne ja sitten vähän pantseli. Ai tuonne meni ja taas tuolla ne menee. Ai koira tulee tuonne. Koska ne menee Mä tein sen 3 lauman tuplahakuja, tiiäks sä ristiin rastissa. Ei ole mitään ongelmaa, se olisi jo suissa. Ja sitten tekee sorttia.